Terve vai, tervetuloa tänne paskaan julkista pari. Sormi, tykkää sormettaa. Mitä, kuka se sanoi? Katsokaa. Melonit, menkähän paskat julkista pois kuvasta. Jaa, sieltä ne tulee melonisalaatti ja penispatsas. Ja kukas mulle kerran se silmähtää olla? Antti, tulisiko Antti sanoi jotain? Koko! Mitä, voisiko se mukaan olla? Se on Gandalf. Yo man. Teppo. Joo, hyvä, mitä sulle? Tässä kaikki täältä erää. Muistakaa sponsorimme Hiekka. Sitä on kaikkialla. Myös perseessä. Olet siis lääkärissä. Lääkäri kysyy, palelevatko jalkasi. Mitä oikein vastaat hänelle? Sanon, että vain talvisin. Tai kun jalkani oikein kastuvat. Jes, mitä se sitten? Sanon tarvitsevani pakkohoitoa. Ja mitä teen sen jälkeen? Laitan sukat jalkaan!